se oli hyvin solidaarinen yhteiskunta, koska ne, jos jollain oli enemmän lapsia, niin se sai kyläkokouksen päätökselle enemmän tätä sukualuetta nautinta-alueekseen kuin toinen perhe, jolla oli vähemmän lapsia. Ja sitten taas, jos jonkun kävi oikein huonosti, ne otti se ottolapseksi. Se oli erittäin solidaarinen yhteiskunta, mutta siinäkin oli tietysti rikkaat, joilla oli paljon poroja, ja köyhät, joilla oli vähän poroja. No sitä on pidetty siis vanhimpana saamelaisyhteisön muotona, jolla oli yhteinen talvikylä, jossa kokoontui kyläkokoukset, mutta miehet, siis perheen vanhimmat, eli miehet, siis päämiehet, ne teki päätökset, että naiset ei saanut osallistua päätöksiin. Mutta sitten niillä oli semmoisia erilaisia karjalaisperäisiä leikkejä, niin kuin se nörsierä, joita ne leikki sitten siinä, kun niillä oli semmoinen kyläkenttä. Ja taas näillä porosaamelaisillaan ei ollut mitään yhteistä kyläkenttää, kun niille ei ollut tämmöistä leikkikulttuuria samalla lailla, eikä pelikulttuuria sillä lailla, kun tuolla Suhnikylässä oli. Mistä koltta sai elantonsa? Kyllä se sai siis, tietysti nämä varakkaat sai poronhoidosta pääasiassa, mutta niille kelpasi, ne oli sikäli järkeviä, että ne ei halveksinut mitään kalaa. Ne söi ahventa, haukkeja, kaikkea, eikä niin kuin tunturisaamelaiset, jotka oli ikään muuta kuin lohikala. Nämähän söi ihan kaikkia mahdollisia kaloja. Siikaa, tietysti lohta, jos oli saatavissa, sitähän saatettiin saada. Niillähän oli se kahden kylän välinen sopimus, että ne sai kalastaa siinä Patunan koskella. Siis sekä se Nuortijärven siitä, että Suonikylän siitä. Tietysti sitäkin arvosti, mutta niille kelpasi siis tämmöinen kala, mikä kelpaa eteläsuomalaiselle. Mitä ortodoksisuus, leimasiko se kolttien elämänmenoa? No kyllä se leimasi, mutta sen merkitystä on ehkä siinä mielessä liioiteltu, että se oli ennen sitä uskontoa välttämättä se nuorempi polvi niin vakavasti ottanut, mutta se oli tämän identiteetin kannalta erittäin suuri merkitys. Minä, joka en nyt ole mikään kovin uskonnollinen ihminen, niin minun teki syvän vaikutuksen se Sevettijärven, se oli silloin sasoun eli kappeli, myöhemmin se muutettiin kirkoksi, sai kirkon statuksen, kun luettiin semmoinen esirukous, että ystävämme Jumalan palvelija Boris Jefremov on hyvin sairaana. Sitten pidettiin hiljainen hetki ja kaikki ajatteli sitä Boris Jefremovia, joka asuu siis kaukana Inarijärven toisella puolella. Ja tämmöisiä hienoja piirteitä, jotka puuttuu esimerkiksi meidän luterilaisesta kulttuurista. No mikä oli naisten asema tässä yhteisössä? No se oli, kyllä niilläkin oli tietysti oikeus puhua, mutta sitten jos äänestettiin, niin ei ollut mitään oikeuksia. No kuka kasvatti lapset? Oliko se naisten velvoite? No kyllä se on. Kyllä se oli varmasti silloin varsinkin. Koltista puhutaan jossain yhteydessä, että he olivat viimeisiä nomadeja. Mitä tämä tämmöinen kiertolaisuus, nomadius merkitsi käytännössä? Se on itse asiassa aivan väärä termi, koska heillä oli täysin säännöllinen niin sanottu säteittäismuutto, jos talvikylä oli tässä. Siitä säteittäin muutettiin kevät, kesä ja syyspaikoille. Ja sen sijaan, sillä ei ole mitään tekemistä nomadismin kanssa, mutta sen sijaan niitä voidaan ehkä sanoa nomadeiksi, näitä porosaamelaisia siellä käsivarressa. Vaikka siinäkin on parempi puhua poropaimentolaiskulttuurista. Siellä niilläkin oli vakituiset jutamareitit, ettei ne siellä umpimähkään nomadiseerannut noin. Niin kuin monet käsittää, että ne juoksenteli siellä porojen kanssa, miten sattuu, mutta ne oli hyvin vakiintuneet reitit mennen tullen. Mutta niillä on oikeus mennä Norjan puolelle sitten kesäksi.
silloin. Ja tällä hetkelläkin on vielä eräällä Ruotsin porosaamelaiskylillä oikeus mennä kesäksi Norjan puolelle. Ja sitten jos jotkut menetti poronsa kokonaan, niin ne muuttui sitten kalastajiksi ja niitä kutsuttiin sitten ikään kuin merisaamelaisiksi, vaikka niiden syntyperä oli siis porosaamelainen. No mitenkä tuolla Enontekijön porolappalaiset elelivät siihen aikaan, kun Mäkin ja Vilkuna ja Roivainen sinne saapuivat 39 no, keskellä nehän, kesää? Nehän jutisi siellä. Se ainoa, mitä mä oon tutkinut, mistä tein pro gradutyönikin, oli käsivarren porohoito. Ja eli sen paliskunnan jo käsivarsikunnan. Se ulottui Palojärvelle asti, siis sinne, missä nyt on se Kivilonpolon tulli, no, josta pääsee Koutokeinoon sitten suoraan. Niin siinä kuului niin kuin näitä siitoja ja sen ikivanhoja asukkaita oli Nuotsista muuttaneet laappat. Vaapan suku tai porosiita ja sitten Valkeapään suku, joka nimi on pappien antama, koska siihen aikaan haluttiin käyttää suomalaisia nimiä, jotta Suomesta tuli semmoinen lingua franca, jota kaikki käyttäisi, koska ruotsilaiset papitkaan ei jaksaneet opetella tuota, näitä saamen eri murteita, mutta ne katsoi, että Suomesta tehdään semmoinen yleiskieli. Ja sitten kun se oli Lestadioksen kieli, Lestadioksen saarnas ja lestadiolaiset enimmäkseen suomeksi, niin siitä tuli eräänlainen pyhä kieli, jota se ei tietysti enää ole. Mutta se tukee näiden nykyisten Norjan saamelaisten, etenkin Koutokeinossa, niiden suomen kielen harrastusta. Ja ne haluaa niin kuin aina halutaan. Sehän on kaikissa sukupolvissa nähdään, että vanhempien sukupolven arvomaailma ei kelpaa, mutta isovanhempien arvomaailma kelpaa. Nehän ei varsinaisesti erotelleet ne porot, kun ne, siis nämä suonikyläläiset, kun ne rakensi ne poroladot, ne liemut, ne semmoiset kaarimaiset isot, jonne ne porot pääsi hyönteisiä pakkoon. Ja sitten kun ne siellä oikein paskansi ja haisi ja hikoili, niin se nousi ylöspäin se ilma ja se karkotti sitten sieltä hyönteiset. Mutta nämä porolappalaiset siellä... Ne piti sitten joo. Ne saatto pitää esimerkiksi tuulella ne johonkin niemeen. Ja asettu itse miehet siihen niemen kannakselle. Piti siinä savuja. Ja naiset kävi lypsämässä ne porot samaan aikaan siis niemissä. Joskus riitti iso palsakumpu tämmöiseen hommaan niin kuin siellä Pöyrisjärven alueella, siis Keski-Enontekijällä. Kyllä ne tietysti siinä sitten erottikin toistensa poroja, mutta siellähän on se vanha tapa, että porovarkaushan on suomalaisen oikeuskäsityksen luoma käsitys. Siellähän se on lainaamista, koska... Se on varkausta, jos varastaa siis semmoinen, joka itsellä ei ole poroja, ottaa toisen poroja. Se on varkaus. Mutta muuten se on lainaamista, koska toinen voi ottaa takaisin taas luonnossa tämän homman. Ja tästä johtuu se, että poro saamelaissiidat kilpailee keskenään aivan hirvittävästi tästä maa-alasta, jos käytettäisiin tämmöistä natsilaista termiä kuin Lebensraumista. Ja se on tänä päivänäkin aivan hurjaa siellä Suomen rajalla, kun ne ei pääse enää tulemaan Suomen puolelle. Niin kuin aikaisemmin, ennen kuin ne rajat suljettiin 1800-luvun puolivälissä. Nehän jutaa edelleen Norjan, siis, mutta ne ei voi tulla enää Suomen rajan yli. Mutta ne jutaa siis Jäämeren rantaa ja sieltä takaisin. Ja sitten ne on aidannut ne talvialueet keskenään toistensa välille ja... Siellä on hirvittävät, ei ole suorastaan tappanut ketään, mutta sieltä on käyty hirvittäviä tappeluja näiden aidon ahtauden vuoksi. Koska se Norges offentlige utredninger komitean mietintö noin 10 vuotta sitten edellytti, että Finnmarkin alueelta, oliko siinä Tromsin läänin itäosa, niin
pitää teurastaa vähintään 50 000, mieluiten 70 000 poroa, koska laitumet ei riitä, siis nimenomaan talvilaitumet. No ne voi suokkia niitä heinällä tietysti, sitähän Suomessa tehdään, mutta se tulee niin hirvittävän kalliiksi ostaa täältä jostain Suomen Keski-Lapista tai Norjan Etelä-Lapista heinää ja ruokkia niitä suuria poromääriä siellä. Ne ei käytä sitä. Mutta Suomessahan ne ruokkii heinällä. Ja siellä on yksi utsjokelainen poromies sanoi hyvin, että ennen oli niin, että poro elätti poromiehen. Nyt se on niin, että poromies elättää poron. Kaukana pohjoisessa onkin kolttalappalaisilla omat lakinsa, jotka hivenen verran poikkeavat lantalaisten jäykistä asetuksista. Vanhat olisi ehkä halunneet palata vanhoille sukumaille, mutta kun ne tiesi, että ne joutuu kollektivisoidaan, niin ja nuoret ei missään nimessä halunnut sitä, niin sitten vanhat katsovat, että kaikki hajoaa, jos nuoret ja vanhat eroavat toisistaan. Ja ehkä riippuu siitä nyt, mitä me ajatellaan Stalinin ja Neuvostoliitosta, mutta ehkä se oli viisasta, että ne jäi Suomen puolelle. Mutta hirveästi ne menetti sodassa poroja, aivan hirveän paljon. Mutta ne ajoi monet porot ajettiin Inarijärven yli turvaan tänne Sevettijärven alueelle, niin ne ei joutunut niin kuin sotilaskohteisen alaisiksi. Kun sota oli sodittu, niin mitä tapahtui koltille? No koltathan ei päässyt heti takaisin sinne. Koltta-alueeksi virallisesti määriteltiin semmoinen alue, joka ulottui aina Sodankylän pitäjän rajaan asti. Mutta ne vastusti aivan hirvittävästi ne paikalliset suomalaiset tai Suomen saamelaiset poromiehet kolttien asettumista sinne. Mutta ne ei suinkaan maannut siellä saksalaisin vanhoista parakeissa, niin kuin väitetään, vaan ne pyrki rakentamaan omia kämppiä sinne ja harjoittaa sitä poronhoitoa samaan tapaan kuin aikoinaan Suonikylän puolella. No kuinka elinvoimainen ympäristö siitä saatiin heille Sevettijärven yhteisöstä? No siellähän oli suuri pettymys se, että ne järvet ei ollut niin kalaisia kuin oli odotettu. Ja se oli yksi syy, minkä takia ei tehty sitten yhteistä talvikylää enää, vaan ne suvut asetettiin asumaan eri järvien varsille pitkänä jonona, joka ulottui tästä Inarin Partakon kylän tienoilta aina sinne Näätämön Norjan rajalle asti. Siellä sitten kalasti ja metsästi ja paimensi poroja. Joillakin oli paljon ja sitten taas jotkut ei osannut sopeutua tähän moderniin kulttuuriin ja moottorikeukka ja muu. Nyt se tuli niin hirveän kalliiksi, että ne joutuivat myymään poronsa pois. Niin kuin niitä leikillisesti sanottiin, pientä poroparttiaa siellä Sevetin suunnalla. Siis siinä menee taas muutamia moottorikelkan varaosia. Ja nyt jos kielten kehitystä ajatellaan, niin näyttää siltä, että nämä niin paljon kuin on esimerkiksi Satu Mosnikov ja Jouni Mosnikov ja Pertti Peltoki ja kaikki tehnyt työtä sen koltan kielen hyväksi, niin ja kuolalaisilla on nyt oikeus liittyä tähän pohjoismaiseen saamelaiskäräjiin. Niin se on hyvin todennäköistä, että parin sadan vuoden kuluessa tämä kaikki itäiset kielet häviää. Koska nuoret kuolan saamelaiset ja koltatkin, niin ne opettelee mieluummin pohjoissaamea, jolloin on julkaistu jo yli 1000 kirjaa ja paljon yli 100 väitöskirjaa, että se voi olla, että se on se ainoa kieli, joka tulee ikuisesti säilymään saamen kielistä.